Maailmankuulu metallibändi Suomesta Nightwish heräilee ja herättelee yleisöään pandemian runtelemassa maailmassa. Kosketin soittaja, laulaja Tuomas Holopainen ja rumpali Kai Hahto. Tervetuloa Yle Naamu. Kiitoksia. Kiitos paljon. Mitkäs teillä on tunnelmat? Just tuossa puhuttiin, että ei tippaakaan harmittanut herätä nämä aikaisin, koska on mukavaa, että viimeinkin asioita tapahtuu ja bändi pääsee aktivoitumaan. Niin, ettei ole liioittelu, että Hortoista herätellään ja heräillään tässä. Teidän viimeisin albumi Human Nature, se julkaistiin jo vuosi sitten, mutta ette sitä päässyt vielä yleisölle esittämään. Tässä on nyt tulossa kaksi virtuaalikeikkaa. Miten, minkälainen tämä ensimmäinen virtuaalikokemus näillä näkymin tulee olemaan? Viime vuoden loppupuolella meille tarjottiin mahdollisuutta tällaiseen kerran elämässä elämykseen, eli virtuaalikeikkoihin. Ja kyllähän me siihen heti tarrattiin innolla kiinni. Nightwishin juttu on aina ollut tehdä asioita hieman eri tavalla ja kokeilla uusia juttuja. Oli kyse sitten Euroviisukarsinnoista tai oman fantasia-elokuvan tekemisestä tai metsämessulla soittamisesta, niin aina ollaan lähdetty tulta päin. Ja tämä tuntui siltä, että tämä täytyy ehdottomasti ainakin kerran elämässä nyt kokea. Ja sitä ollaan tosiaan useampi kuukausi nyt tehty ihan täyspäiväisenä hommana ja alkaa näyttää todella komeilta. No niin, mitäs fani siitä uskaltaa odottaa? Mä veikkaan, että varmaan ainakin toivottavasti, jos kaikki menee nappiin, niin kyllä semmoinen ehkä unohtumaton elämys, mitä ei tosiaan toivottavasti tarvitse tehdä uudestaan. Tämä on semmoinen panostus kuitenkin ollut, että yritetään pistää kaikki paukut nyt tällaiseen vähän niin kuin uuteen juttuun. Korona aiheutti tämän digiloikan, että jokainen joutuu väkisinkin tällä teidän alalla erityisesti miettimään näitä asioita, mutta vilkastaa vähän kuvamattoa, että miltä näyttää. Siellä avatar-hahmoilla voivat sitten fanitkin keskustella, mutta kuten sanoin, niin vielä ollaan monessa suhteessa oltu lasten kengissä. Minkälaista potentiaalia te näette virtuaalikeikoilla sitten, kun aika normalisoituu tästä ja voidaan myös kohdata ihmisiä? Onko näillä sitten jotain annettavaa? Mun mielestä on ollut hyvin lohduttavaa huomata, että ainakaan vielä nämä virtuaalikeikat ei ole korvannut sitä oikeaa live-kokemusta. Mun on hirveän hankala kuvitella, että ne koskaan tulisi täysin korvaamaankaan. Ihmiset haluaa sen fyysisen kokemuksen, että ne on lähellä bändiä muiden ihmisten kanssa. Tulee ne hajut ja maut. Koko se fyysinen kokemus ja virtuaalikeikat ei ainakaan vielä pysty niitä valitettavasti tarjoamaan. Sitä live-kokemusta ei vaan pysty korvaamaan. Laitetaan se on musta hienoa. Pulloon keikalle niin. Tehdä kotiin, sinne pitää päästä. Kyllä. No, mutta minkälainen tunne se on ylipäätään nyt ollut, kun te olette albumin tehnyt pitkä aika sitten, ettekä ole sitä päässyt soittamaan? No se kurjaa tavallaan, kun 2019 valmisteltiin sitä uutta levyä kesän aikana ja sitten saatiin se valmiiksi ja oteltiin, että päästään reissuun ja Kiinasta piti silloin aloittaa tosiaan 2020. Huhtikuussa muistaakseni, niin piti rundin alkaa sieltä ja sitten kun rupesi maaliskuussa näyttää tilanne siltä, että nyt tämmöinen asia on nyt sitten räjähtänyt käsiin, niin kyllähän se tietenkin pisti mieleen vähän matalaksi, mutta tavallaan ei voinut kuvitella, että se kestäisi näin kauan, että tämä on vaan tämmöinen ohimenevä ilmiö, mikä menee sitten aika äkkiä ohi, että päästään niin kuin kesällä viimeistään reissuun, mutta toisin kerran. Niin, ja vielä tämän kesän monia keikkoja on peruttu. Antaa odottaa, mutta tässä on vaikka pintapuolisesti ollut hiljaista, niin teillä on tapahtunut siinä bändissä. Marko Hietala, pitkäaikainen basisti ja laulaja, ilmoitti alkuvuodesta jättävänsä bändin. Niin miten hänen lähtönsä on vaikuttanut bändiin? Kyllä siinä Kotvan aikaa oli mieli aika mustana meillä kaikille ja joutui käymään paljon keskusteluja niin toistemme kuin itsekin kanssa, että miten tässä nyt jatketaan. Aika nopeasti se sitten valkeni meille, että yritetään kuitenkin jatkaa ja pääasiallinen syy sille oli se, että kaikilla meillä on vielä niin paljon musiikkia sisällä, mitä me halutaan jakaa koko maailman kanssa ja tuoda ulos. Se oli ehdottomasti ainakin mulle henkilökohtaisesti se päällimmäinen syy, että minkä takia tässä nyt haluaa vielä puskea eteenpäin. Nightwish on se kanava. No se on kanava, se on valtavan tärkeä kanava ja mun on hirveän vaikea kuvitella jatkoa ilman
tätä bändiä. Ja myös se, että 24 vuotta, kohta 25 vuotta ollaan tehty. Et jos se olisi loppunut kuin seinä, niin se olisi ollut aika surullista. Että kyllä, just kokeillaan se nyt vielä. Että on ihan alusta asti ollut kuitenkin useita vuosia jo mukana matkassa, mutta ei tämä ollut toki teille ensimmäinen jäsenvaihdos. No siis mulla se oli ensimmäinen jäsenvaihdon bändissä. Kun 2014 tulin orkesteriin, niin silloinhan Jukka tosiaan siirtyi sivuun. Ja tällä porukalla ollaan menty tähän asti, mutta nyt sitten tosiaan Markon poistuttua, niin piti munkin kokea tämä. Perhe on tullut siitä sinullekin. Kyllä, juuri näin. Teidän uusi basisti on, koska te aiotte kertoa nimen, se viimeistään siinä virtuaalikeikalla se selviää. Tuossa reilun viikon päästä ennen ensimmäistä virtuaalikeikkaa. Mutta sitä ennen mitään vinkkiä tihku siitä, että kuka hän mahtaisi olla. Yritetään pitää kyseinen henkilö kyllä vielä salassa siihen asti. Onko sun kotimainen rumpaileva? No ette te siitä kerron, me tiedä. Mut sallittakoon se, että nyt tässä ette sitä paljasta. Teidän laulajalla, Loori Janssenilla, oli tässä yllättäviä vaivoja, joiden takia hän joutuu treenejä jättämään väliin. Niin mikäs hänen tilanteensa oli? Sappikivet poistettiin muun muassa. Sappikivet ja haimatulehdus sattuu olemaan just siinä ensimmäisten treenojen toisena päivänä, reilu kuukausi sitten. Mutta siinähän kävi sitten onni onnettomuudessa, että jos tämä kohtaus olisi tapahtunut vaikkapa nyt, ennen näitä tulevia virtuaalikeikkoja tai ennen jotain pitkää kiertuetta, niin se on ollut aikamoinen katastrofi. Hyvä, että se kävi nyt. Ja hän voi erittäin hyvin. Viimeksi eilen oltiin yhteyksissä ja kaikki on kunnossa. Se on mukava kuulla. Kyllä. No, Nightwishin keikattomuus vei tietenkin taustaporukalta työt myös. Ja teidän crew teki sitten oman levynkin tässä teidän biiseistä. Miten te olette pystyneet auttamaan toisianne tässä tilanteessa? Ihan konkreettisesti antamalla taloudellista apua ja sitten myöskin mentaaliesiä puolia toisin. Se oli ihan niitä ensimmäisiä asioita, mitä käytiin Kelaa, kun huomattiin, että lockdown nyt tulee. Se saattaa kestää aika pitkäänkin. Nyt pidetään sitten tästä ydinperheestä huolta. Niin ollaan parhaamme mukaan pyritty tekemään. Meidänkin työntekijöillä niillä on niin paljon kaikkea muuta myös, että silloin kun me ei ole reissua, niin ne pystyy tekemään muita festivaaleja tai tekevät freelancer-hommaa tai muuta. Niin, mutta nyt kun tietenkin kaikki meni kiinni, niin eihän ne voi, tosiaan niiltä lähti kaikki alta. Että se oli itsessään selvyys, että yritetään jeesata niin paljon kuin pystyy. Että. Yhdessä tämän vaikean vaiheen yli. No, teillä on tullut tässä matkan varrella aika paljon noita palkintoja. Siis Emma Kaala oli viime perjantaina, siellä tuli Metalli Emma tälle uudelle levylle. Miltä se tuntui näiden kaikkien palkintojen sarjassa? Lämmitti kovasti. Siinä tuli semmoinen oivallus, että me ollaan pystytty pitämään tätä taiteellista jatkumoa yllä melkein 25 vuotta ja edelleenkin ollaan relevantteja näköjään ainakin jonkun raadin mielestä. Ja se, että tosiaan näin pitkä taival takana, 9 koko pitkää levyä tehty ja edelleenkin näin, niin sitä tuli vaan tosi hyvä mieli. Teillä on siellä uusia elementtejä tullut matkan varrella mukaan, vaikka nämä folk-soittimia ja tämän tyyppistä. Miten te uusiudutte? Miten pysytään relevanttina? Pysymällä aitona itselleen ja tekemällä juuri sitä omaa juttua. Tämä kuulostaa niin kuluneelta kuin olleja voi, mutta se on myös tärkeä totuus. Koskaan ei pidä lähteä trendeihin mukaan tai ruveta miettimään mitään radiosoittoja, levyyhtiöiden ehdotuksia tai mitä tällaista, vaan löytää se oma polku ja kulkea sitä. Ja sillä me ollaan pärjätty aika komeasti tähänkin asti. Mihin teidän polku jatkuu, jos tulevaisuuden suunnitelmia ajatellaan? Lisää levyjä, lisää hyviä biisejä ja mukavia kiertueita. Juuri näin. No mitä tästä keikkarintamasta nyt tiedetään? Kuinka paljon teillä ja missä vaiheessa keikkoja luvassa? Kukaan ei tietenkään tiedä satavarmasti, mitä tulee tapahtuu. Pitää mennä viikko kerrallaan, että siellä on loppu kesästä ja loppuvuodesta edelleenkin keikkoja buukattuna, mitkä toivottavasti päästään tekemään, mutta kukaan ei tiedä varmaksi. Joo, siinä on kuustokki ja Kuopion Rokki on vielä mahdollisia heinäkuun lopussa ja sitten tosiaan loppuvuodesta
Euroopan kiertue on vielä ainakin niin sanotusti pystyssä, että sitä ei ole siirretty ensi vuodelle. Että toivotaan, että se tapahtuisi. No ihmisiä ei nyt voida ottaa, ettäkä te haluakaan mihinkään aitojen taakse nyt ihmisiä, kun tämä virtuaalinen keikka on, mutta minkälaisessa paikassa te soitatte sen? No niin kuin ihan fyysisesti. Virtuaalikeikka. Niin nyt. Semmoinen varastohalli. Ja valtavasti on vihreitä seinä ja lattia meidän kaikkien ympärillä, jotta saadaan sitten se taverna rakennettu siihen ympärille. No niin. Se on vähän niin kuin leffan tekemistä, vähän niin kuin postproduktio-meininkiä, että siellä on vihreät kankaat lattiassa ja seinissä, että se on niin kuin semmoinen, millä se toteutetaan. Ja tosiaan täytyy noista keikoista vielä mainita se, että meillä on se Uros live tuossa Tampereella loppuvuodesta myöskin, mikä on vielä puukattuna, että se on myöskin vielä liput on siinä jonkun verran jäljellä siihen keikkaan. Tsemppiä tähän koronan, ehkä toivottavasti loppusuoran taisteluun ja mukavaa kesää. Kiitoksia. Kiitoksia.